Tässä Maure Finnis, uutistoimitus. Hyvää iltapäivää. Tänään on ilma vaihdellut. Eri puolilla Suomea on tullut raketeja ja tiet ovat olleet paikoin jopa liukkaita. Ja parempaa on kuitenkin joskus luvassa, mutta saa nähdä koska. Aloitetaan kotimaan uutisilla. Joensuussa on turvapaikan hakijana ollut mies, painut maasta raiskauksen jälkeen. Ja poliisi on laittanut kansainvälisen etsintäkuulutuksen. Tekijä oli raiskannut alle 16-vuotiaan lapsen. Väkisin makaaminen siis kysymyksessä. Sitten kerrostalo uhkaa sortua jossain Pohjanmaalla. Ja syynä on semmoinen, että talon viereen on alettu kaivaa jotain suurta monttua työmaata varten. Ja asukkaat eivät ole saaneet sieltä tavaroitaan kuin muutaman kassillisen ja talon ei saa toistaiseksi mennä, koska sen pelätään kaatuvan ulkomailta. Yhdysvaltain presidentti Trump on erottanut FBI:n päällikön ja nimittänyt toisen henkilön tilalle. Ja syynä maininta olleen luottamuspulaa. Sitten vähän jäämeren asiaa. Suomi pitää hyvänä mahdollisuutena, että Suomi saa myytyä Amerikkaan jäänmurtajia tulevaisuudessa, sillä sellaisia ei Yhdysvalloissa valmisteta. Yhdysvalloissa on vain 2 vanhaa rämävanhaa jäänmurtajaa ja mainittakoon, että Venäjällä on jäänmurtajia 40 kappaletta, jotka pystyvät usean metrin paksuiseen jäähän. Sitten muita uutisia. Kaakkois-Suomessa oli kaahaustapaus ollut ja siitä on loppuraportti kirjoitettu. 2 miestä olivat kaahanneet rinnakkain ja aiheuttaneet pahan kolarin. He olivat ajaneet ilmeisesti lähemmäs 200 kilometriä tunnissa ja vastaan tullut auto törmäsi heihin. Ja vastaan tulleessa autossa kuolivat kaikki ja näissä kilpaajuureissa he eivät loukkaantuneet henkevaarallisesti. Tutkinta on nyt päättynyt ja nämä kilpaajajat saavat syytteen liikenteen törkeästä vaarantamisesta. Tämä on siis tapahtunut aiemmin. Tämä ei ole nyt tämän päivän asia. Ja sitten mennään kevään merkkeihin. Kevät edistyy heikosti. Muuttolintuja on kyllä tullut. On monenlaista kriikunaa ilmassa, mutta osa muuttolinnuista vielä miettii, kannattaako lähteä lentämään. Ja muutamat kasvit ovat jo heränneet talviunestaan, mutta kevät on huomattavasti myöhässä normaali ajankohtaan verrattuna. Tässä kaikki tänään. Hyvää iltapäivää.